Moi vaan kaikille, meikäläinen master, oikein paljon tervetuloa jälleen kerran BeamNG Drivein pariin. Ja hei, pahoittelut, tää video meni, mun kuvaaminen myöhäiseksi ja tää uppaaminen meni myöhäiseksi, niin mulla ei oo facecamia tänään, koska täällä on niin hämärää ja jotain oikeastaan ihan pimeätä, ettei oo enää mitään järkeä laittaa sitä. Tää koko päivä me omistetaan tälle, tai no koko päivä, koko video omistetaan yhdelle mapille. Tän nimi on Atolla. Tää on tämmönen trooppinen saari, missä on tämmönen tosi kovan nopeuden tie, jota meitsi vetää yllättävän nätisti. Ai mun auto syttyi ihan palama. Tää meni yllättävän romuks tosta suhteellisen pienessä. Lähetään hei toiseen suuntaan nyt. Jos me ensiksi vähän seikkaillaan ihan vaan täällä niinku vapaassa maailmassa. Ja sitten katsotaan, tähän vissiin kuuluu pari jotain skenaariotakin. Mut nyt, ai. Mä ajan tätä aivan liian lujaa. Tuolla mä näen jonkun tommoseen ihmeen sillan tuolla takana, mikä näyttää tosi semmoselta suoralta. Niin jos me mennään tänne, niin päästäisköhän me vetään täällä ihan hullun kova. Musta tuntuu, että me jopa voidaan päästä, koska tää näytti niinku niin suoralta. Mä haluun vähän ensiksi tällä rolliota. Mä ajattelen, kiitti jarrut kun pidätte. Kiitti tosi paljon. No, pakitetaan täältä vähän se. No se peili vaan lähti, sillä nyt ei oo mitään väliä. Mä haluun tonne pitkälle sillalle vetään sillä Hillclimb-autolla. Se olisi mennä ihan törkeä siisti. Joo, ja mä toistaiseksi vielä, mä testasin vähän tota rattia poljinta tässä. Niin se toimii kyllä, mutta mä ajattelin, että mä kuvaan niillä sitten kun mulla on facecamikin päällä, niin näette vähän sitä. Ja mä myös nyt tässä alkuun pahoittelen hirveästi, mut et oo tosissas. Onneksi mä voin vaan palauttaa. Ei, mä painoin väärää puolta. Arg. Mun piti tehdä vaan silleen tälle. Mutta joo, pahoittelen, jos toi kuuluu toi mun pyykkikone. Mä pesen pyykkiä. Voitteko se kuvitella? No ette voi. Päästäisiköhän mä vaan tätä kautta? Mun pitää nyt vaan muistaa, että tähän mutkaan ei auta tulla ihan näin kovaa. Mennään vähän hitaampaa. Täällä kyllä menee ihan hulluun linttaa kyllä. Jaa. Eiköhän se mennyt näin. No, korjataan auto ja otetaan vähän pakkeja. Meidän piti ihan koko ajan aloittaa tuolta ihan samasta mestasta, niin mennään vähän tänne. Täällä on joku hotelli näköjään. Mennään rantalomalle tonne, ja älä nyt viitti. Tää lähtee niin helposti. Ritari S-käännös. Se meni muuten yllättävän nätisti. Vaikka ei tarkoitus kyllä valehtelematta sitä ollutkaan. Miten tää on nyt näin liukkaan tuntunen tää auton ohjaus? Korjataan nopeeta auto tästä. Siis tää on ihan hullun liukas. Ehkä mä oon vaan huono tässä pelissä, tai mä en oo tottunut pelaamaan tätä peliä. Se on jompikumpi. Tai joko tai. Nyt mä koitan. Tää nyt ei kyllä näytä oikein hyvältä. Tää meidän auto ainakaan. Onneksi tää on näin helppoa korjaa. Pitää vaan saada se tuolta seinästä irti. Ja auto. Miksi et se toimi? Mä taisin, onnistuinko mä just kaataan tän koko pelin? Ei kun siis... Teis vasta... Fatal Vehicle Exception, okei. No me voidaan nyt sitten samalla vaihtaa autoa. Me vaihdetaan auto tähän. Tää on varmaan ihan törkeän hyvä täällä. Tänään musta ainakin tuntuu, että saattaa olla. Kokeillaan, jos ei muuta. Kun nää tiet on just tälle autolle, ihan kun tehtyjä tämmöset asfaltti... Pitkät, vähän mutkaiset asfalttitiet. Vaikka nää on kyllä aika pomppusi, että ei tää kyllä pompuille ole tehty, että se on niinku mitään varaa. Miks mä oon näin huono tässä pelissä? Miks mä en vaan osaa ajaa näillä autolla? Mutta toisaalta tää peli on kyllä sitä varten, että... Ihan hullu pomppis. Tää peli on sitä varten, että ajatellaan kolareita. Aika lailla. No ehkä jotkut tätä osaa ajaa ihan kunnollakin, mutta... Mä pelaan tätä vaan sen takia, että näkee hienoja kolareita. Niin vedetään ihan täböö ja sit kääntyy. No ei kyllä taittunut oikein. Ja me ollaan taas ihan mällä. Mä en edes niinku koita päästä tätä. Miks tää koko ajan sanoo mulle, että fatal exception? Mun pitää lataa auto uudestaan. Pitäisköhän mun ottaa joku... Joku. Ei, tää on kyllä niin nopea kartta, et ei täällä kyllä muuta kelpaa ottaa kuin nää. Näit Hirotsin autoja. Vedetään Drift Mislellä täällä. Tästä tulee jotain kauheeta, tai sitten tästä tulee jotain siistiä, mutta kokeillaan nyt. Ihan kuin omalla bemarilla ajas. No okei, okay, nyt eikä ihan. Tässä on ehkä noin 4 kertaa enemmän hevosvoimia. Tai en mä tiedä, mä en ole lukenut. Joo.
Mä ajattelin, että mä painan vähän kaasua, mutta enpäs näköjään painakaan. Tää niinku pelkästään pakki riittää siihen, että tää alkaa sutimaan. Joo, joo. Ehkä me päästään vielä jonnekin. Vois ottaa edes vähän pitoja. Edes vähän. Joo. Tää on muuten hienon näköinen. Joo. Pikkuhiljaa hyvä tulee. Pikkuhiljaa. Sit kyllä kun me päästään tonne... Onks toi se silta, mitä mä oon katsellut koko ajan? No tää ei oo ihan vielä. Ollaanko me täällä... Hetkunen, me ollaan täällä alkupisteessä, mitä ihmettä. Oliks tää se alkupiste? Tää näyttää ihan siltä alkupisteeltä. Toi silta on niinku samassa suunnassa ja sitä rattaa... No... Toimiiks tää? Toimii, hyvä. Hyvä, hyvä, hyvä. Koitahan mä haluun vaan päästä tonne sillalle. Mulla ei oo oikein mitään muuta tästä, kun mä haluun päästä tonne sillalle. Niin mistä ihmeestä se sitten niinku oikein menee? Se on niinku... Meneekö se onnekin eri puolelle? Onks tää kartta niinku paljon isompi, mitä mä vielä niinku osaan arvatakaan? Koska se näyttää niinku... Tonne se on tuolla rannalla niinku... Mä en kykene tähän autoon. Sori jätkät, mä en vaan kykene. Mä tarvitsen mun ralliauton. Tää sentään... Niin kyllä tää näistä tässä kentässä on tuntunut parhaalta. Tässä on sentään tehoja. Tässä on vähän kaikkea. Mutta tää ei oo semmonen liian hätäinen. Mut joo, nyt me käännytään tosta uimarannalle. Ja lähdetään vetään tätä niinku ympäri tonne sillalle. Tää on mulle tänne tää on luotu. Nyt tietää, että täällä ei kyllä kulje niinku... Tää oli aika surullinen. Mä luulen, että täällä olisi voinut kruisaa ihan täysin, mutta ei tää kuljettaisi hiekalla niinku yhtään. Ei niinku yhtään. Ja sit siellä on aita. Tietenkin siellä on aita. Tietenkin siellä on aita. No, koitetaan vetää vielä suoraan tästä. Koitetaan niinku päästä sinne. Voidaanko me päästä sinne sillalle, vaikka me vaan vedettäis tästä ohitte? Musta tuntuu, että kyllä me voidaan. Nyt tullaan aika nopeesti, mutta se meni yllättävän nätisti. Joo. Nyt meidän pitää kohta päästä tonne oikealle rannalle. Tai tonne ajamaan. Huomio kohta. Ai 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 ai. Ja sinne meni rengaskin. Please toimi. Fatal vehicle exception. Mikä tässä on, kun tää ei oo ennen tehnyt tämmöstä? En ymmärrä. Mutta ehkä... Fatal vehicle. No! Musta tuntuu, että me ei ikinä tulla pääsemään sinne sillalle. Niin me aloitetaan veteleen noita skenaarioita tästä, niin palataan. Joo, me ajetaan rallia tänään. Näköjään. Mikä tää mun auto on? Tässä on niinku oikeesti... Tässä on oikeesti kartturin äänet tehty tähän. Tää on itseasiassa ihan törkeä hyvä kartta. Ei montakaan tiedä mihin oltais jaksettu ihan niinku ääninäyttely tehdä joku kartturin äänet. Et oo tosissaan... Ootko sä tosissaan? Mä haluisin näin sitä yhden rallin päästä loppuun saakka. No koitetaan uudestaan. Mä otan vaan tavoitteekseni päästä tän yhden rallin. Tässä näyttää olevan 10 checkpointtia. Niin tää menee varmaan aika hyvin ympäri tätä karttaa. Ja minä tiedän mihin se kartta menee. Ole hiljaa. Oho! Tää lähti linttaan. Et nyt tää on niin pomppunen tää tie tästä näin. Tää auto kippaa sen verran helposti, että... Tässä on joku hyppy, oi! Tässä on toinenkin hyppy, oi! Ei! Mulla meni joku akseli rikki, mutta mä pystyn vielä ajamaan. Medium left. Tai... Sitten en, tää on kyllä, tää oli niinku annettu easy tälle vaikeusarvo, tai sille vaikeustasoksi. Niin tää ei nyt kyllä oikein easyltä vaikuta. Ainakaan tämän perusteella, vai pitääkö tää oikeesti vetää niinku paljon rauhallisemmin? En mä haluaisi alkaa nössöilemään, mutta kun mä haluaisin... Mä saatiin jo hyviä kolareita, niin mä haluaisin päästä yhden tämmösen kartan niinku loppuun saakka tästä. Vaikka sitten tämmösen rallikartan. Vetään nää hypyt vähän hiljempaa. Se oli toi viime hyppy, mikä viimeksi meitä saattoi ihan törkeästi, kun mä en huomannut yhtään, että tuolla oikealla oli tommonen este, niin... No, nyt se meni näistä. Tän tyypin ääni triggeröi. No mut ehkä tää tyyppi haluaa olla kartturi. Ja nyt se sai toteuttaa sen elämäänsä. Elämäänsä, sai toteuttaa unelmaansa. Edes hetken.
olemalla Beam Engine Custom Mapin kartturi. Hänen 5-6 mä en jaa, älä riko mitään. Huh, sehän meni muuten nätistä. Joo, joo. Tää nyt menee aikas hyvin sieltä. Vaikka mä vedän tosi hiljaa, niin tää menee silti hyvin. Onko ei tätä on vähän vaikea vetää niinku nopeampaa. Joo. Tuo harmi, että on tehty tämmöiseksi näin niinku tekniseksi radaksi. Mä haluaisin semmoisen niinku, missä pitää oikeesti ajaa kovaa. Ja silleen, että pystyy ajaa kovaa. Semmonen kartta olisi kiva. Miksi mulla on vieläkin checkpoint? Aa, bugasko toi yksi checkpointti? Okei, toi yksi checkpointti vissiin bugas, niin... Bugas, niin kyllä me nähdään se, kun me ollaan maalis varmaan. Oi, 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 oi. Miten mä selvisin tosta? Mä en tiedä yhtään, mä pidin jo semmoista ääntä, mitä mun oletin, että mun auto olisi pitänyt. Joo, lämä. Ai, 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 ai. Noni. Jaa, tosta noin nätti käännös. Ja heti toiseen suuntaan. Nyt me ollaan ihan pikkupolulla. Älä mene sinne ulkopuolelle, pysy tiellä. Eikö onks tuohon checkpointille vaan noin iso matka oikeasti? Mä luulen, että on yksi... Nää välillä nää checkpointit tekee silleen, ettei ne ota niinku. Mutta näköjään mä olin vaan tyhmä ja hätiköin. Mutta tänne oli niinku näin pitkä matka vaan tänne seuraavalle checkpointille. Tää on kyllä niin iso kartta, että me voitais omistaa vielä joku toinenkin jakso tällä. Pitää katsoa sit ensi jaksoon, että jos mä... Kuvaan siihen jotain toista karttaa sitten tästä kartasta vielä vähän lisää, koska tässä on oikeasti niin paljon sisältöä tässä yhdessä kartassa. Siis tänne on tehty ihan hullut kylät ja kaikki. Täällä on ukulele-laulujakin. Mut semmonen toive mulla olisi, että vähän nopeampi rallipätkää, vähän nopeammalla autolla. Niin se olisi mun unelmien täyttymys. Mulla on ihan just puolessa välissä. Mikä on aika surullista. Tämä on silleen hyvä, koska... Niin, mutta nyt jos me kolaroidaan, niin sit mua ärsyttää kyllä tosi paljon, koska me päästiin näin pitkälle niinku hengissä. Niin nyt mä, sori vaan kaikille, mutta mä pelaan tätä hyvin rauhakselta. Hyvin rauhakselta. Ja muuten hei, sori viime videossa, mä nyt vielä kerran pahoittelin yhtä asiaa. Se oli 30 fps, mä en tiedä, että minkä takia mä olin vissiin vaan unohtanut sen kuvausmodin jostain muualta 30 fps. Mutta sillä ei enää ole mitään väliä, koska nyt tämä video on laadukasta 60 fps katseltava. Ainakin toivottavasti. Ainakin OBS niin mulle väittää, että tää on 60 fps. Ui. Tässä on ollut niin monta tommosta läheltä piti tilannetta, että mä en oo tajunnut, että miten huonoina auto toi jarruttaa. Sit ollaankin vaan menty. Se meni hyvin nätisti. Nyt on taas tosi ahdas. Pikkupolku. Joo. Ui. Noin nuolet tekee tästä vähän liian helpon. Noin nuolet pitäisi poistaa, että sit pitäisi oikeasti kuunnella tätä kartturia. Ja vähän katsoa, mutta kun nyt nämä nuotit, mitkä näkyy täällä, niin ne näyttää niinku aivan liian helpoksi tämän kartan. Kun nyt kun me ollaan vähän keskitytty, niin me ollaan päästy ihan normutta aika lailla. No mut tosin tää oli arvosteltu kyllä easy. No en mä tätä ihan easyksi sanois. Mä sanoisin, että on joku medium luokan mappi. Et nyt... No, pikkukulma. Pikkukolmu. Ei vaikuta mihinkään. Tää kyllä vedetään. Ei, onks mun rengas rikki? Mulla on rengas rikki. No, olkoon. Ainakin tää on helpompi kääntyä tänne suuntaan. Miten noin pienestä töytäsystä? Kattokaa, mä en tee mitään, niin tää auto lähtee niinku tonne oikealle. Ei. Pysy tiellä, pysy. Ritariassa. Se oli semmonen jännä ritariassa. Että ensin käännettiin tolle puolelle. Toi on vissiin niinku maali. Jos mä nyt sinne päästäis. Finish! Joo! No se jäi ainakin parkkiinkin siihen sitten. Mutta joo, hei. Kiitos kaikille, että katsoitte. Toivottavasti tykkäsitte. Mä sain vaan hopeaa tästä. Mä en saanut edes kultaa. No, sille ei voi mitään. Me saatetaan palata tähän mappiin vielä ensi jaksossa viimein siitä. Mutta hei, seuraava videon saakka se olisi. Moi.